Sanoin pöyhkä. Mä en siivät mitään. Me tarvitaan avustaja. Sille pitää maksaa palkka. Ei, mitä te tästä sanotte? Hyvä tarjous. Lehdessä. Kannattaako hankkia? Joo, toi me ostetaan. Halo? Robotti Oy. Mitenkäs voidaan auttaa? Me tarvitsemme avustajarobotin ja heti. Täältä löytyy yksi kappale vielä. Saatte se edullisesti. Joo, joo. Teidän kaupat. Joo, joo. Hyvä, hyvä. Joo, täältä löytyy. Joo, hyvä, hyvä. Päivä. Onko teillä vielä se rikkinäinen robotin tällä, kun koe ei ole mennyt kaupassa? Ei kaveri tuus hakee toi robotti. Se olisi tää teidän tilaama robottia. Tulla käytetään ja käyttöohjeet tulee myöhemmin selkokieliset. Tämä on meidän robotti. Päivä pojat! Mitä se olisi teidän nämä käyttöohjeet ja tulee se selkokieliset? Onko teidän robottikortti? No kiitoksia. Joo, antakaa sille konjakki ja sikari. Tietäkö, et johtuu? En tiedä, mulla se ainakin auttaa. Selkokieli sopii kaikille. Myös roboteille.